pivotin paikalta Albion Musaccia. Nyt Luomala on ensimmäinen tontti. Tarjoilee Happoselle ja Au siirtyy 1-0 johtoon. Hoda. Avaa laitaa pitkin Tammiselle. Hoda ei pääse ykkösellä ampumaan, mutta tarjoilee takatolpalle ja Eelis Muurinen kauden ensimmäinen maali. Ja peli 2-0. Kun avaa lyhyellä Hodalle. Hoda nostaa pallon Tammiselle, tämä Hodalle. Nyt aukeaa hyvä tontti Aulle ja peli on 3-0. Rei Hoda ja kauden 3. maali. 9.58 pelattu. Hyvin iskee Tamminen tähän. Ahtaassa on nyt. Ibrahimi tulee väkisin laidasta läpi. Pallo menee Aaltosen längeistä ja peli on 3-1. Maalintekijä Edson Ibrahimi, kauden 3. maali. Voka nyt pivotin paikalla, joka on hänelle hyvinkin tuttu. Nyt Voka saa jalkansa vapaaksi. Ja ei ole ihan ensimmäinen kerta futsal-kentillä, kun tämä mies pistää pallon reppuun. Peli on 3-2. 12-15 pelattu. Kotijoukkue Au ottaa samassa ajassa aika lisää. Väkeä riittää Samppalinnan lehtereillä. Musacci pääsee kääntymään ihan samalla tavalla, miten Kesim Voka äsken, ja tuo saman tien KF Kosovon tasoihin. Voka pelaa pallon Similille. Simili saa pallon ja tulee sieltä loistavasti Hodasta ohi. Nyt pääsee Voka kokeilemaan ja tolpan kautta. KF Kosovo siirtyy 3-4 johtoon. Ajassa 26-10. 3-4 lukemat taululla. Yksi ainut kumuloituva rikkomus ottelun toisella puolella tullut. Loponen. Hoda pääsee hyvästä paikasta ampumaan ja se kimpoilee maaliin. Rei Hodalle iltapäivän toinen maali. Ja Loposelle maaliin syöttöpiste. Peli on 4-4. Musacci. Louhela tökkää pallon Happoselle. Luoma. Edelleen Luoma. Nyt tästä tulee punainen kortti. Mikke Louhela lentää ulos, kun 2-0-3 on peliä jäljellä. Ylivoimalla on saanut luotua aikaa. Toki tässä on sekin kyllä mahdollista, että Kosova ottaa maalivahdin pois ja lähtee 5-3 ylivoimaa pyörittämään. Voka. Nyt alkaa Kosova päästä lähelle maalia ja lopulta sieltä Albion Musacci siirtää KF Kosovaan 4-5 johtoon. 2 sekuntia on aikaa. Luoma antaa kulmaa. Loponen ampuu päin. Muslim Mubarakia ja Kesim Voka pistää pelin pakettiin